Hyvä kuulija, tervehdys täältä Studio Patmokselta Helsingistä. Nyt kajahtaa taas Disciple Life-ohjelma, jossa sukelletaan opetuslapsuuden äärelle pohtimaan ja oppimaan, miten me voitaisiin yhdessä elää opetuslapsuutta todeksi oman arjen keskellä. Opko Goes -katekismus on tämän kevään kantava teema. Mitä katekismus oikein meille kertoo Jumalasta, itsestämme ja toisistamme, ja mihin se meitä Jeesuksen opetuslapsia kutsuu? Tämän ohjelman sulle tarjoaa opiskelija- ja koululaislähetys, eli tuttavallisemmin Opko. Mahtava juttu, että oot kuulolla. Mä oon Reino Piirilä, matematiikan opiskelija, ja kanssani täällä studiolla on tänään huikea Jussi Miettinen, Opkon pääsihteeri. Moro Jussi! Moi moi, kiva olla taas Reino täällä sun kanssa. Joo, tänään käsittelemme ensimmäistä uskon kappaletta. Minä uskon isään, kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan. Tämä alkaa sanalla isä. Jumalaa kutsutaan isäksi. Mitä on Jumalan isyys? No niin, tämä on aika tämmöinen niin kuin laaja kysymys, että katekismus sanoo Jumalasta ensiksi sillä tällä tavalla, että järkemme ei voi käsittää Jumala, hänen olemuksensa syvyydet jäävät myös uskovalle salatuksi. Jumala on kuitenkin ilmoittanut meille itsestään kaiken, mikä on tarpeen, jotta voimme elää uskossa häneen. Et tietyllä tavalla niin kuin Jumala on paljon suurempi kuin voidaan käsittää. Jos ajatellaan nyt vaikka, että hän on näkymätön, kuolematon, kaikkivaltias, kaikki näkevä, kolmiyhteinen, kaikkea tämmöisiä isoja termejä. Ne on vähän sellaisia, että meidän järki ei oikein niin kuin taivu ymmärtämään, mitä nämä kaikki asiat tarkoittaa. Mutta sen tähden Jumala lähetti Jeesuksen. Semmoinen kirjailija kun Philip Yancey on sanonut, että Jeesuksessa Jumala antoi itselleen kasvot, nimen ja osoitteen tässä maailmassa. Hän oli Jumala, jota voi koskettaa, haistaa, kuulla ja nähdä. Eli Jeesus tuli meille niin kuin ilmoittamaan, millainen Jumala on. Ja kun me katsotaan Jeesusta, me nähdään rakastavan isän kasvot. Et Jeesus tuli näyttämään, että millainen on isän sydän. Jeesus tuli tekemään isän tahdon. Hän eli täydellisesti Jumalan sanaan, Jumalan tahdon mukaisesti. Hän antoi oman henkensä meidän puolesta, osoitti, että millainen on Jumalan rakkaus. Niin on Jumala maailmaa rakastanut, että antoi ainokaisen poikansa, että yksikään, joka hänen usko hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Eli kaikilla tavalla niin Jeesus, kun katsotaan Jeesusta, niin nähdään, että millainen on taivaallinen isä. Raamattu sanoo, että isän suhde lapseen on vertauskuva siitä, millainen on Jumalan suhde meihin. Mitä se tarkoittaa? No ensinnäkin ihan yksinkertaisesti sitä, että vähän riippuen siitä, että millainen on meidän oma maallinen isämme ollut tai on, niin helposti ajatellaan, että Jumala on samanlainen. Että jos meidän vaikka isä on ollut poissa oleva, kauheasti matkoilla, ei ollut kotona meidän kanssa, niin vaikea ehkä ymmärtää sitä, että meillä on semmoinen rakastava isä, joka on meistä kiinnostunut. Tai jos meidän isämme on ollut väkivaltainen, niin helposti ajatellaan, että on vaikea ajatella sitä, että Jumala olisi niin kuin hellä ja semmoinen välittäisi meistä sellaisena kuin me ollaan. Ja eli me niin kuin siirretään se meidän käsityksemme omasta isästä tähän niin kuin Jumala-kuvaan. Ja sen takia riippuen vähän meidän niin kuin lähtökohdista, niin Jumalan sana, evankeliumi, niin kuin avaa uudella tavalla sitä, että millainen on se sitten se todellinen taivaallinen isä. Kukaan isä ei ole täydellinen. Mäkin olen isä ja kyllä koen suurta huonomuuden tunnetta hirveän monta kertaa niin kuin siitä, että miten mä olen niin kuin isänä onnistunut. Mutta sitten tämä taivaallinen isä on niin kuin täydellinen isä. Et jos ajatellaan niin kuin jokaisen isäsuhteen niin kuin parhaita puolia,
siinä omassa isässä, niin taivaallinen isä on niin kuin miljardi kertaa niin kuin enemmän kuin nämä. Ja hänessä ei ole mitään niitä negatiivisia puolia, mitä omasta isästämme voidaan ajatella. Jumala on, ja jos ajatellaan Jeesusta, niin Jeesushan opetti meitä kutsumaan Jumalaa nimellä Abba, mikä voisi kääntää myöskin iskä. Et siinä oli semmoinen niin kuin läheisyys ja niin kuin, no, semmoinen hellyys ja semmoinen niin kuin luottavuus, että meillä on olemassa semmoinen taivallinen, sellainen iskä, joka on meidät luonut, joka on meidät lunastanut, ostanut omakseen, joka välittää meistä ja on kiinnostunut meidän elämästä ja myöskin kutsuu meitä nimeltä ihan yksilönä, persoonana, sellaisena kuin me ollaan. Jotakin tällaista tuli mieleen. Joo. Sitten vielä tuosta Jumalan kaikkivaltiudesta, että uutisissa saa kuulla, että maailmalla esimerkiksi soditaan paljon ja lapsia kuolee nälkää ja ihmisiä sorretaan. Ja miten tämä kaikki sopii yhteen sen kanssa, että uskon tunnustuksessa lausumme uskovamme Jumalan kaikkivaltiuteen? Joo, tämä on tosi hyvä kysymys. Tämä kaikkivaltius on tämmöinen hankala aihe, kun mietitään kärsimystä ja pahuutta, mitä maailmassa on. Ja todellakin niin kuin helposti niin kuin, kysytään sitä, että jos Jumala kerran voi mitä tahtoo, niin miksei hän sitten tee sitä, eikä hän olekaan kaikkivaltias. Mä ajattelen, niin kuin yksi tapa niin kuin vähän avata tätä vyyhtiä on se, että me emme aina niin kuin ihmisinä oikein niin kuin voi ymmärtää kaikkia niin kuin syitä ja seurauksia, mikä vaikuttaa mihinkin. Ja Raamattukin sanoo, tai Jumala sanoo Raamatussa itsestä, että minun ajatukseni eivät ole teidän ajatuksia, ne eivätkä teidän tienne ole minun teitäni, vaan niin paljon korkeampi kuin taivas on maata, ovat minun tieni korkeammat teidän teitäni, minun ajatukseni teidän ajatuksianne. Ajatellaan usein vaikka kärsimystä, jota me niin kuin kohdataan, kun me ollaan siinä keskellä, niin me tahottaisiin kauhean nopeasti siitä niin kuin pois. Mutta sitten kuitenkin voi olla, että jälkeenpäin sanotaan, että tämä oli mun elämässäni niin kuin todella merkittävä asia. Tämä niin kuin kääntyi niin kuin hyväksi ja siunaukseksi. Ja me ei niin kuin voida niin kuin aina tietää ja ymmärtää, että miksi Jumala toimii tietyllä tavalla tai ei toimi sillä tavalla, kun me niin kuin toivotaan. Mutta siinä on sen keskellä saadaan kuitenkin luottaa Jumalaan. Ja samalla on niin kuin totta niin kuin se, että Jumala ei niin kuin sitä pahaa ja kärsimystä niin kuin aiheuta. Eletään syntiin langenneessa maailmassa. Ja tähän kaikkivaltuuteen liittyy niin kuin myöskin se, että jos joku on kaikkivaltias, hänellä on kyky ja valta toteuttaa oman tahtonsa minkään sitä estämättä. Mutta jos joku on kaikkivaltias, niin hän voi myöskin halutessaan olla käyttämättä tätä valtaa. Jumalalla on nämä kummatkin puolet. Ja tässä vaan tulee ja täytyy niin kuin luottaa siihen, että Jumala tietää, mitä tekee. Ja pohdin tässä semmoistakin asiaa, että kun me kohdataan jotakin pahuutta tässä maailmassa vaikka, niin helposti saa, että miksei Jumala poista tätä. Mutta entäs pahuus meidän omassa sisimmässään? Jos Jumala kaikkivaltiudessaan niin kuin, poistaisi pahuuden jostakin, niin entäs se pahuus omassa sisimmässä? Että joskus se on myöskin Jumalan niin kuin rakkautta ja kärsivällisyyttä ja pitkämielisyyttä, että hän antaa meille niin kuin aikaa täällä elämässä. Joo. Sitten siirrytään tuohon Jumalan luojuuteen. Raamattuhan alkaa luomiskertomuksella. Mitä sun mielestä luomiskertomus kertoo Jumalasta? Tai sitten, mitä luomiskertomus kertoo myös ihmisestä? Joo, no tämäkin on tosi iso asia ja
vaikea nyt ihan niin kuin lyhyesti tätä avata, mutta tietenkin luomiskertomus kertoo ensin meidän alkuperästä, että Jumala on meidät luonut. Hän on meidän luojamme ja hän on niin kuin nähnyt meidät luomisen arvoiseksi. Ja että Jumala on kiinnostunut omasta luomistyöstään. Että esimerkiksi siellähän sanotaan, kun Jumala oli luonut maailman eri asiat, hän sanoi, että se oli hyvää. Ja kun hän olisi luonut ihmisen, joka on hänen luomistyönsä kruunun, niin sekin oli hyvää. Tietyssä mielessä kertoo meidän niin kuin alkuperästä. Et meidän alkuperä ei ole niin kuin siinä syntiin lankeemuksessa, vaan se on tässä niin kuin hyvyydessä, että meidät niin kuin luotiin Jumalan kuvaksi. Ja se, että meidän elämä on niin kuin suuri ihme. Semmoinen kirkkoisä kuin Augustinus sanoi, että ihmiset matkustaa maan ääriin niin kuin katsomaan maailman suuria ihmeitä, mutta itsensä ohi kulkee ihmettelemättä. Että kun sinä tai minä tai kuka muu tahansa katsoo peiliin, niin siinä on ihme. Ja psalmin kirjoittaja sanoi myöskin näin, että kun minä katselen taivasta sinun kättesi työtä kuuteen tähtiä, jotka olet asettanut paikoille, mikä on ihminen, kuitenkin sinä häntä muistat, mikä on ihmislapsi, kuitenkin pidät hänestä huolen. Sinä teit hänestä lähes kaltaisesi olennon, seppelöit hänet kunnialla ja kirkkaudella. Sinä panit hänen hallitsemaan luotujasi. Aseit kaiken hänen valtaansa, lampaat ja härät, kaiken karjan, metsän villit eläimet, taivaan linnut ja merenkalat, kaikki vesissä liikkuvat. Herra meidän Jumalamme, suuri on sinun nimesi kautta koko maailman. Että se on ihmeellistä olla ihminen. Ja luomiskertomus kertoo myöskin siitä, että meillä on tehtävä tässä maailmassa. Sekin on niin kuin ihmeellistä, että ei meitä ole luotu vaan niin kuin palloilemaan täällä, vaan jokaisella meistä on niin kuin ainutlaatuinen mahdollisuus niin kuin elää ja toimia Jumalan kuvina ja niin kuin vaikuttaa täällä, tehdä hyviä asioita. Et jotain tällaista voisi tästä ehkä sanoa. Kiitos Jussi opetuksesta. Seuraavaksi me kuunnellaan Mercy Mean You Are I Am. Hyvä kuulija, kuuntelet Disciple Life-lähetystä Radio Patmoksella ja kanssasi täällä studiolla Reino Piirilä ja Jussi Miettinen. Ja nyt mulla on suuri ilo päästä haastattelemaan Mariela Ebelingiä. Joo, Mariela, tää oli tosiaan sun biisitoive. Osaatko sä kertoa, mitä merkitystä tällä biisillä on ollut sun historiassa? Joo, no tää on ollut ehkä mun elämän silleen merkityksellisin biisi. Että silloin, kun mulla oli uskossa niinku epäilyksiä ja silleen ehkä just epäilyksiä, niinku, että pystyykö Jumala enää auttamaan mua. Ja mulla oli jotenkin sellainen surkein syntinen maailmassa olo, niin sitten jotenkin toi vaan niin kuin kannusti mua, että sille ei ole mitään väliä, kuinka heikko mä oon, koska Jumala on kuitenkin niin voimakas, että pystyy auttamaan muakin. Kerros vähän Mariela, kuka oot ja mistä tuut ja mitä teet? Joo, no mä oon Mariela ja mä käyn 9. luokkaa Helsingin englantilaista koulua ja en mä paljon muuta teekään. Okei. Milloin Jumala tuli sulle tutuksi? Joo, no siis mä oon kasvanut uskovassa perheessä, että ihan silleen pienestä pitäen on ollut uskossa, mutta sitten jotenkin se oli sellaista niinku lapsen uskoa ja sit tuli silleen paljon henkilökohtaisempaa, kun mä olin ehkä noin 8-vuotias ja aloin lukea Raamattua. Okei. Päivän teemana on tosiaan Jumalan isyys. Miten sä koet sun isän heijastavan Jumalan isyyttä? Joo, no mun isä on myöskin uskossa, niin kuin koko perhekin, ja mulla on niin kuin pienestä pitäen isä on sanonut mulle, että hän on se huono isä, ja että mun pitää muistaa, että taivaallinen isä on se hyvä isä, ja kun mä näen niin kuin just, että miten mun isä rakastaa mua niin, kuin niin silleen ilman ehtoja, niin sitten se jotenkin on tosi lohduttavaa, että kun hän on kuitenkin se huono isä, niin miten paljon paremmin rakastaa mua sitten se hyvä isä. Miten sun elämän ja identiteettiin on vaikuttanut se, että sun taivaallinen isä on myös kaikkivaltias? Joo, no se on ainakin vaikuttanut siihen, että mä oon tajunnut sen, että mun ei tarvitse välittää yhtään, niin kuin mitä muut ajattelee musta, että ainoastaan sillä, mitä isä ajattelee, on väliä. Ja sitten mä oon saanut kokea silleen viime vuoden aikana 2 tosi sellaista uskomatonta rukousvastausta
niin sitten ne sille ainakin vahvisti uskoa. Haluaisitko vielä kertoa lisää siitä, että miten Jumala on vastannut sun rukouksiin? Joo, no molemmat tosiaan tapahtunut tämän vuoden aikana, ne mun elämän suurimmat rukousvastaukset, ja toinen tapahtui tuossa keväällä. Mulla oli muuttanut noin oikeastaan 3 mun koulukavereista pois, ja mulla ei oikeastaan ollut koulussa oikein ketään kaveria enää. Ja mä olin jotenkin sellainen tosi hiljainen ja sellainen ehkä aika pelokaskin kristitty siellä koulussa. Ja sitten meillä oli äikässä sellainen, että piti pitää vaikuttava puhe. Ja sitten mä ajattelin eka pitää jostain rohkeudesta tai jostain ihan muusta aiheesta. Mutta sitten mä kuulin, kun 2 meidän luokkalaista poikaa aiko pitää puheen ihan vaan niin kuin kristinuskoa vastaan. Ja sitten mä kovin sen silleen vähän niin kuin ehkä henkilökohtaisena silleen hyökkäyksenä. Ja sitten mä ajattelin, että jos ne kerran haluaa tavella, niin tavellaan sitten. Ja sitten mä päädyin jonkin miettimiseen ja rukoilemiseen. Ja mä keskustelin mun isän kanssa, niin sen jälkeen siihen mä pidän ylösnousemuksen todisteista, Jeesuksen ylösnousemuksen todisteista puheen. Ja sitten se oli silleen tosi siunattu tilanne. Tai siis, että kun mä kirjoitin sitä, tai eka musta tuntui, että mä en jotenkin saa sit puheesta yhtään mitään niin kuin aikaan. Tai silleen, että mä tiesin niitä niin kuin todisteita, mutta mä en osannut jotenkin muotoilla niitä yhtään järkevästi. Ja sitten mä koko ajan lykkäsin sen kirjoittamista ja lykkäsin. Ja sitten silleen vikana yönä, ennen kuin se puhe piti esittää, niin sitten isä ja minä kirjoitettiin sitä vielä joskus puolen yön jälkeen. Ja sitten mä ajattelin hetken, että niin kuin ei tästä tule yhtään mitään, että tämä puhe on ihan sekava, tämä on ihan liian pitkä. Mä olin kuullut, että jollain meidän luokkalaisilla oli muilla just joku sivu, ja mulla oli varmaan 2,5 sivua tai silleen. Ja sitten mä ajattelin, että ei, tämä kyllä tulee olemaan niin silleen huono puhe. Ja sitten mä rukoilin sen tilanteen puolesta silloin isän kanssa. Ja sitten sitten me oltiin niin väsyneitä, että ei me enää pystytty jatkamaan, vaan piti vaan laittaa purkkiin. Ja sitten seuraavana päivänä, kun mä menin kouluun, niin olin just tosi epävarma ja jännitin sitä puhetta tosi pitkään. Ja sitten mä vielä jännitin sitä, että mitä jos nämä mun luokkalaiset, nämä 2 poikaa ei päiväjokkaan pitää niin kuin kristinuskon vastaista puhetta, niin mulla on vähän sellainen maine koulussa sellaisena Jeesus-friikkinä tai sellaisena, että sitten mä ajattelin, että se tulee olla tosi ikävää, jos mä vaan menen itse pauhaamaan sinne. Niin sitten ja sitten mulla oli varsinkin jäänyt vielä siitä puheesta, oli tosi epävarmaa se puheen aloitus. Niin kuin jos mä olisin saanut aloittaa sen puheen sillä tavalla, kun mä olisin halunnut, niin mä olisin aloittanut jotenkin silleen, että olin alun perin pitämässä puhetta rohkeudesta, mutta sitten kun kuulin, vähän niin kuin silleen anteeksi pyydellen. Mutta sitten kuitenkin niin sit isä oli sanonut, että paras tapa aloittaa puhe onkin silleen reippaasti, että toisin kuin jotenkin arvoisat luokkalaiset, vaikka kristityillä on hyvät perusteet uskoa, vaikka moni ei sitä tiedä, ja mä olin silleen tosi niin kuin epävarma siitä aloituksesta. Ja sitten kuitenkin, kun tuli äikän tunti, niin sitten mä muistan, mä ihan niin kuin oikeasti tärisin, kun mä ajattelin sitä puhetta. Sitten heti yksi niistä meidän luokkalaisista pojista kysyi opettajalta, että voiko se mennä eka puhumaan. Ja sitten mä olin silleen, että okei, voi ei, nyt niillä on tosi hyvät puheet, kun ne haluaa päästä näyttämään niitä. Ja sitten mä olin silleen, just kuuntelin vaan sitä puhetta, ja sitten mä yhtäkkiä tajusin, että tämä ei ole hyvä puhe. Että jotenkin se oli, ne perustelut oli tosi huonot ja silleen, ja sitten sen jälkeen, kun se toinen mun luokkalainen poika, joka teki sitä kristinuskoa vastaan, halusi mennä seuraavaksi. Ja sitten sen samaan, kun mä kuuntelin sitä, niin sitten mä vielä jännitin vieläkin sitä mun puheen aloitusta. Ja sitten mä vaan rukoilin mun ehkä elämän hassuimman rukouksen. Mä sanoin, että jotenkin vaan siitä, että Jumala musta tuntuu niin tyhmältä. Mä en saanut sanoa edes mitään aamenta loppuun tai mitään sellaista. Että se oli niin lyhyt ja yksinkertainen rukous, enkä mä edes pyytänyt Jumalaa tekemään mitään. Mutta sitten kun mä aloin kuunnella sitä toista puhetta, niin sitten mä tajusin hetken kuluttua, että hetkinen, että sen takia, että nämä 2 puhetta on ollut sellaisia kuin mitä ne on, niin mun on täysin luonnollista mennä sinne eteen ja aloittaa se puhe just sillä tavalla, kuin miten se niin kuin alkoikin. Ja sitten kun mä pyysin opettajalta, että mä saisin mennä seuraavaksi, ja sitten mä menin ja aloitin sen silleen, just tosi luontevasti, ja sitten koko aika mä varmistuin siitä yhä enemmän, että okei, että tämä on hyvä puhe.
Ja sitten se toimi se puhe just sen takia, että se oli niinku sellainen, että ne kaksi aiempaa puhetta oli ollut just sellaisia kuin millaisia oli ollut. Niin siitä tuli just sellainen, että okei, Jumala on oikeasti kaikki valtias. Joo, kiitos hei. Siis mä voin vaan kuvitella, kuinka paljon sua jännitti tuossa tilanteessa. Tai silleen, kun sä kerroit, että miten sun kädet tärisi ja kaikkea. Siis mulla olisi ollut ihan sama juttu. Mutta sit sä silti vaan menit sinne ja sä olit vaan silleen, let's do this, let's go. Tämä on kova. Mut kiitos Mariela. Ja lopuksi haluan kiittää sua, hyvä kuulija, että oot ollut tänään Disciple Lifein matkassa mukana opetuslapseuden äärellä. Siunosta sulle ja rohkeutta elää tätä huikeaa ilosanomaa todeksi omassa elämässäsi. Morjens! Haluatko kuulla, mitä koululaisten ja opiskelijoiden maailmassa tapahtuu? Entä haluatko tietää, miten evankeliumi puhuttaa tämän päivän nuoria? Arkkilehdestä löydät kristillisen koululais- ja opiskelijatyön sykettä, raamattuopetuksia ja tietoa tulevista tapahtumista. Voit tilata 4 kertaa vuodessa ilmestyvän arkkilehden ilmaiseksi kotiisi soittamalla arkipäivisin kello 9-16 numeroon 09-612-9940. Voit tehdä tilauksen myös netissä osoitteessa opko.fi/arkki. Hyviä lukuhetkiä!